se on Möykkösen esiltä. Se varmaan tuo. 200 metrin jälkeen olet saapunut päämäärään. Käännäksä tuossa sitten? No mä käyn tuota sillalta kuvaamassa. Ja sitten on mukana sitä saadaan rakennetta sinne ylöspäin. Kuitenkin halutaan niin kuin, veroja välttää sillä. Harjoitukset on tähän saakka järjestetty mukaan harjoituksista tiedottaa vain NATO. NATO on...